lauta. No niin, nyt selviydytään. Ollaan jossain tämmöisessä... Jossain tämmöisessä paikassa me nähdään ne. Jotain silppuja. Ja kaikki katsoo eri suuntiin koko ajan. Kaikki katsoo kummallakin silmällä eri suuntiin. Jaa, niitä tulee tosta ovesta. No niin, se oli sitten siinä se. Vale. Ei vaan. Se meidän muodostelma. Mikä muodostelma? Ollaan tässä vai? Ei tattu ihan pitusti. Meidän takaa tulee hei. Oh, herra. Siinä. Ei, tulee tappaa. Paras semmonen iso tulee mun vielä. Mä näen enää mitään. Tuolla sun takana. Vittu. Ei, mä tarvin piikkiä vittu. Niin piikittää. Kuus miekkoa sä pystyt siihen Jarnoon. Mega vetää headshotteja. Joi. Cover me, I'm reloading. Siitä. Yks enää. Siinä se on. Tarkana. Meikä se ei hyvä. Se ei. Onko se järin heittää mulle vähän mastia, mä saan combat armor? No ootas. Miten se heittää sitä? Vai heittääkö se siis kaiken rahan? Ei, se, kun se heittää jonkun pienen summan. Ei mä tuta paljon se heittää. Pana B. Mä heitin jo, se on siinä sun takana. Ei yks vaihe massia ees tohonkaan aseeseen. No mä otan handgunin tosta itselleni. Kompataan. Noin. Et pystys heittää mulle 350. Mulla on nolla rahaa. Ei vittu, mulla on tää paska ase vaan. Hei, tää vois olla aika hyvä mesta. Joo. Mitä? Ei parata. Ollaan vaan tässä. Niitä kyllä varmaan tulee tuolta takaakin. En usko. Ei tässä tää seinä. Niin, no toivotaan parasta. Tulee sit ratana ampuja, et se on vielä tappaa vekkoi. Siinähän se tulee. Sain armori ja se oli siinä. Oh, vittu niitä kyllä tulee. Ei vittu noita pikku paskoja. Tävi. Kyllä niitä nääs saa. No niin. Tai taas toi ase. Jep. Ei vittu, pikku paska. Tää on hyvä paikka. Kaikki vaan tuo. Ettäkö, onks siellä granuja enää nyt? Okei, on parempi. Noin. Ei kattaa kyllä damakea. Pikku paska ja sen jaloissa. On molempien jaloissa. Mulla loppuu ammukset. Puukko lappaa.
Kuusena jäljellä. Tuolla pukaa yks. En nyt oo ihan missään erityisessä tarpeessa, mutta et kukaan muu ei halua, niin kyllähän sitä kannattaa käyttää. Mä nyt piikitin itteeni vahingosta jotenkin. No, sama se. Ei tässä tarvi. Poistaista paikasta. Niin. Neljä panosta jäi jäljellä. Ei mulla on rahaa handgunnoin. Mulla ei jää. Neljä panosta. Raha handgunta oli ei mitään puhu. Saisinkohan mä flamethroweri, olisiko tää niin armollinen? Joo. Mulla on 18. Ei vittu, ei ihan riitä, voi paska. Tarviiks se 18? No alma. Hei, heitä mulle 18. Josh, grab it while it's hot. Ei vittu, jää, puuttuu vielä 4. Mulla ei oo yhtään. No joo. No mä ostan ton ihme makin. Jäädäks tähän tunneliin? Joo, jäädään mut. Ei kun tuolla on ylhäällä tommonen aukko. Ei kyllä jäädä. Stuff I sold you. Put it to good use. Tää kyllä pahaks. Niin. Mä oon tonne submasiin kanssa. No hei, mennään takas tonne. Joo. Oi, tämähän on hyvä. Kaikki on tulijäijälle tarkoitettu. Mä en... Eiku jaa, se sytyt tänne tulee. Tämmönen utsin tapana, eikö se tää tulee noin tyyli. Hyvä tää. Tulee tänne katokseen. Joo, hetki. Tää on noin pikku paskasun jalossa. Oho. Aina toi hidastus tulee, kun mä laahtan. Tuolla tulee tämmönen ampuja. Oh. Tulee toinenkin. Tulee se ei tainnutkaan. Ei saata nyt liian. Lööttiä, ei. Läski pitää tappaa ihan nopeeta. Yrjö, että paskaa, ettei nää... Katsi ampuu sitä päähän, niin voi se rohoksentaa sitä. Tulee pois, että hakee sitä laukasta. Nee. Kaikki kovaa kuolee. Eikä kuolla. Ai. Mistä mä otan damakea oikein? Se oli vaan toi vitun karja sun, mikä toi asettaa. Ja. Mä oon näin hidas. Ja. On niin raskas asettaa sitä sulle ihan sikavälissä hiipa. Mä tähtäs. En mä varmaan voi pausata. Ei, piti sanoa, että pysähy. Sanoi vaan pauseta hetkeksi. Jaa. Oi, nyt mä saan varmaan se flamethrowerin vihdy. Joo, mäkin saan sen dual wield pistoon. No, muuta ei tarvit. Handgunnonia. Ja... Armoi. Ollaanko me täällä talossa? Joo. Ei. Joo, ei. Ei kyllä mielellään. Täällä on vähän liikaa. Ollaan täällä, että... Ja tässä on joku ruoka. Ne kyllä tulee noista ikkunoistakin sun takana. Eikä tuu. Ei ne niin fiksuja. Viimeiset sanat,
Niin. Mä menen ihan suosilla tänne nurkkaan. Ei vaan tulee näiden verhojen taas. Mitään enää. Täällä ollaan. Ei tossa on toi vitun asetyyppi. Mitä vittua? Jaa, niitä vaan tulee uuden läski tulee. Taas tulee asetyyppi. Oh, niitä tuleekin mulle. Kyllä näistä aika saa ainakin aikaa piikintää itse. Joo. Työssä käyvä nisti. En mä sais mitään kumminkaan. No. Sä et tarvi. Mulla on joku 100. Mulla on 270, jos joku tarvii. No, mulla oli päälle 3 hunttia, mutta ei oo enää. Sitten tehokkaamman pistolle. Eikö vaan tällä flamethrowerilla painaa tällä? Mä sain bullpupin maasta. Naismiäkkiä ryhmä. Joo, joku toinen paikka. Tai tästä pääsee läpi, mennään vaikka tänne alla. Ja kun ne tulee noitten verhojen takaa. Oh. Sinne. Mä katsoin, että umpikuu. Tai tää vaikuttais aika mukiin menevältä. Oo tänne vaan. Tää on hyvä. Kaks opaa. Ja Arta meni jo johonkin muualta. Ei kun tässä on tämmönen ampuva tyyppi. Mennään vaan sinne traderin luokse. Joo, tänne vaan. Periaatteessa tää on kyllä ihan hyvä luola. Kimmo, älä jää sinne. En. Just tulossa. Joo. Hyvä. No ollaan täällä luolassa. Joo. Vähän liian helppo. Vaihtaa taas vaikeus. Niin vielä vaikeemman. Ei vittu.
No niin, nyt tulee taas sen verran porukkaita granaatteja. No. Mä oon vaikeemmassa seuraavassa pelissä. Ei ku. Sama vaikeus tos on, että uus mappi vaan. Aha. Nyt loppuu sitten panokset. Niin joo, siinä seuraavalla vaikeus tos mä pitää varmaan vaihtaa aseita. Nee. Mä vihaan tätä hidastusta. Saiskohan sen pois jotenkin? Varmaan. Nonni, Juho vaan niin ja sen panokset mun eestä. Sä et niin ja sit viimeks mun panokset. Selitä. Se on jalka. Oi, mä sain lisää kupeja tähän jäikin. Sua penssä. Ei yks vihollinen. Se on joku ase. Niin no. Mä voit kantaa tota ase, tottakai yks. En mä. En mä halus sitä. Ilmanen ase, kukaan ei halus. Niin, sais vitusti rahaa jos myis sen. Se on ihan perseestä. Myis sen. Myyä se vähän. Ja vaan puukko kädessä linjan panokset. Tyypit tuli jotain eri rei. Seurattiin purrasta kivaa. Oi, mä saan flare revolverit. Muuta ei sit tarvikkaa. Jaa. Ei olla vaikka tässä luolassa. Ottaa se. Aikko tätä luola. Tää. Mä oon nauru. Niin, tätä naurua vaan kuuluu. Iina kattoo kun me pelataan. Mikä vaan näkyy. Mennään tonne kaatokseen taas. Eskin. Sä te oikein ootte. Mä oon täällä katoksessa tänne. Oi jumalauta. Sä olit vaan kuhaleen. Tiivit vaan meni sinne ja mä olin vaan kaikkein kesken. Ois tullut katoksi. Joku piikittää mua. Piikitä ittees. Oi oi, mä oon Firebook level 2. Ai sain kun natsiin menteen kattelut. Ai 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 ai. Vittu. Vittu vittu kuolakaa fuckers. Mistä loppuu? Tää on vielä palvelu. Takaaskin tulee.
takaa tulee tonne läs. Niin. Ja onks tää nyt niin helppo sitten? Tyyt vaan, että joo, korottakaa vaikeustasoa. Mitäs me ette kuolemme? Onko?